kuluttajalle tosiaan tuttu mies. Siellä pelaa se nyt haetaan linjan taakse Elias Ahdetta. Ahde nappaa pallon rinnalla, katsoa lähtee kääntämään sitä ampua. Siinä on ensimmäinen osoitus sitä, mitä Elias Ahde osaa. Rinnalla haltuun, juoksi linjan taakse, rinnalla haltuun, kääntyi ja ampui. Mutta Tuomas Karilahti on edellä. Menikki nostaa käden pystyy lähteä antamaan tätä vauvaa potkua. Tulee sieltä vaarallisesti ja Joonas Myllymäki joutuu venymään hyvään torjuntaan. Tulee suoraan hänelle, eikä saa ihan palloa haltuun. Ne kulma oli, ei kyllä mennä maalipotkukseen. Pallovarma kaveri tuossa keskentän pohjalla, oikea pelirakentaja. Ja hyvä jalka antamaan tätä erikoistilannetta. Jälleen nostaa sitten, hakkaa sinne jälleen topparit ja muut. Ja emme niikke myös kärkkyä. Tätä tulee Popovic, se tulee muuten vaarallisesti ja se pääsee puskemaan! Onko se numero 3? Rantanen sen sinne puskee sisään, mutta kuten sanoin, Popovic osaa antaa näitä erikoistilanteita. Ja Haka myös osaa näistä rangaista. Ja kyllä, joukkueen kapteeni numerolla 3. Jaakko Rantanen vie Hakan 1-0 johtoon, kun ottelua on pelattu. Menikki haastaa Shevchenkoa sen taitavasti. Ja sitten pelaa Ngamben läpi. Ngamben tulee yksin sieltä. Ja mitä tapahtuu Myllymäeltä? Aivan loistava torjunta siihen paikkaan. Frida pääsee sitä yksin läpi ja Menikiltä aivan loistava syöttö. Muistaakseni tehty muutama maali. Tasa Savissu on muuten palloa vaan, nyt pääsee Kopovi hyökkä, nyt tulee hyvä syöttö. Tsipasu lähteekö kääntämään, Karilahti tulee hyvin vastaan, Karilahti ottaa vaan osumaan siinä. Tsipasun kanssa nousee pystyyn, siinä oli muuten loistava tilanne KPV:ltä. Tätä varmasti Jarmo Korhonen haluaa Savitski rooleja ja uutaan rauhalla nimen. Nyt tulee Josimovin keskitys sinne. Tulee muuten Savitsille asti, mitä tekee Savits, lähtee haastamaan, keskittämään. Pallo uudestaan Savitsille, nyt tulee rauhalla sinne. Savits keskittää, nyt tulee Tsipasu, Tsipasu pääsee puskemaan, mutta siinä on Hakan topparistoiden pallo pomppi, Sippi lampuu! Ja se menee sitten reilusti yli ja ohi. Siinä olisi ollut Maukasaki Sipilän iskeä. Ja muista milloin viimeksi tuo Kouvomen keskentän pohjapelaaja on tehnyt maalin. Ei ole mikään myös, joten avauksen miehen pyttynyt. Muuten tulee vaarallinen sinne Ngambele, joka nostaa Myllymään ohi. Mutta oi, sinne Ngambele ei saa tilanteessa tehtyä maalia. Katsotaan, kun meidän pannuhuone pistää hidastuksen todella nopeasti ja aukeaa tämä tilanne. Pelaa Tsipasulle. Tsipasu kääntää Hajerman. Nyt tulee Hajerman hyvin, levittää laitaan. Milojovic ampuu sieltä. Hyvä veto sinne. Milojovic näyttää tuolta vasemman jalkan osaamista, joka on kova ja terävä. Ampuu Kaarilahden syliin pallon ja nyt pääsee antamaan erikoistilanteen kulman potku ja menikke. Paljon sähköä bokseja, tulee kulma ja tulee muuten jälleen vaarallisesti Myllymäki hölmöilee ja siinä on pääsemässä kyllä tuota puolustaa joukkueena erittäin hyvin. Nyt muuten pelaa Savet sinne hyvin Hajermanilla. Hajerman tulee tänne laitaan ja keskittää, tulee tilanne ja meneekö se maaliin? Ei mene, se käy siellä aivan. Ravets antaa kulmaa. Nyt tästä Kopea pääsee näyttämään erikoistilanne osaamistaan. Se tulee muuten vaarallisesti sinne. Tsipasu kääntyy ja nyt tulee. Nyt purkautuu paineet KPV-ryhmältä ja keskuskentän yleisöltä. Ja yllätysyleisössä ei ole kukaan muu kuin Vosili Tsipasu. Tuntuu, että maalinteko on hänen varassaan tällä hetkellä isosti. Ja hän vastaa näihin odotukseen. Ravetsilta on kulmapotku sinne, se jää siihen pomppimaan. Ja Tsipasu laittaa sen alanurkkaan. Karjalahti laittaa sieltä tavaramerkkiään korkeita palloa liikkeelle, mutta kentän kuningas Henri Myntti on saapunut ja hänelle ne pääpulot eivät uppoa ihan samalla tavalla kuin Elmer Käänelle. Tuleepa muuten vaarallisesti, se on ulossa jo, Mihai Ravetsilla on korttia alla, nyt tarjotaan sitten Haka Leorin kautta erittäin tyhmä idioottimainen rike Ravetsille. Toinen keltainen kortti ja sen jälkeen näkyy punaista. Nyt kyllä ei ajattele Mihan Ravetsen. Tiedä, tarkoittiko tuota tilannetta vai oliko suskin tyylikkäästi. Nyt tulee levitys laitaan. Kyöstilä lähtee tuomaan palloa. Kyöstilä keskittää ja tulee pahasti sinne. Takatolpalle ja siellä kukas muukaan kuin hymy suussa numero 22. Aina niin positiivinen Emme Niikke. Ja sieltä lähtee. Tulee hyvin siellä etutolpalle ja siellä on viivamies rauhalla pelastamassa. Rantanen pääsee vielä jatkamaan, mutta lopulta menee maalipotkuksi ja siellä on Myllymäkenkin ottanut osumaan aika pahan näköisesti. Joku tajuu. Voitaisiin tähän väliin vähän tsekkailla kans tuota, kun kuuluttaa, niin kaivan iPhone taskusta, niin tilanteita muista paikakunnilta, kukaan ei varmaan siitä pahastu. Katsotaan tämä tilanne ensin, kun Haka tulee varmasti. Emme Niikke! Näyttää jälleen, miksi hän on Suomessa tehnyt hienon uran. Viimeistelee tarkasti ja sille ei KPV voi mitään vajamiehinen KPV. On nyt kovassa paikassa. Sieltä syöttö. Etukulman vähän ehkä Myllymään. Olisiko voinut torjulan eri tavalla, en tiedä. Onko se Kyöstiläkin tässä sen syöttää?
Mutta emme Nikkasen ainakin viimeistelee vielä Hakan 2-1 johtoon. Oi, ja sieltä tulee. Hyvä tilanne, Irak Sirvilatse. Katsotaan, miten tämä. Se lähtee Josuomin kulma, tulee kierteessä. Nyt tulee hyvin sinne, siinä on se Tsibasu ja se myntti, mutta ei vaan uppoa tällä kertaa. Jopa niin kuin Aki Sipilä pääsee vielä sieltä tuohon. Ja uutta kulmaa Josuomin uudestaan. Vaarainen oli äsken, mitäs tämä? Ja sieltä lähtee, tulee muuten hyvin tälläkin kertaa. Nyt tulee vaarallisesti sinne ja se on maali! Irakli Sirpilatse tasoittaa pelin. 2-2. Nämä ovat niitä, mistä KPV nauttii, kun palloa viedään kulmalipulle ja saadaan vapapotkuja läheltä maalia. Sen verran voimakkaat ovat nuo pääpelaajat tuolla. Ja Irak Sirblatse vaihdos toisen puoliajan alussa heti alkuun. Siellä tulee kulma, Hakaja onnistuu purkamaan ja tuossa toisesta pallosta riparista. Askeleen KPV edellä, mutta KPV onnistut. No se on tilanteessa, kun sit kaatuu Saarinen. Joutuu rikkomaan Tsibasua, siihen tulee vapaapotku. Nousee jo kortti. Saarinen levittelee käsiä, ei tarvitse korttia nousta kumminkaan. Nousee punainen kortti! Punainen kortti numero 5! Saarinen lentää pihalle. Kiihkeä matsi kyseessä. Kovasti protestoi kyllä Keith Tamsemin hakatulla tilannetta. Saarinen kävelee jo kentältä pois. Tuomari luvan. Nanno Kotsar ampuu, mutta se menee päin muuria. Ampuu uudestaan! Ai, ja se tulee vielä sinne ihan niin, että joutuu Kaartilahti venymään ja torjumaan sen kulmaksi. Kestää, mutta ei tietysti kuuluukin. KPV haluaa tästä voiton. Se tietää, että Honka on johdossa ja tämä ottelu pitää voittaa. Nanno Kotsarilla käsi pystyssä. Sitten lähtee Nando kulapotkuun. Tsibasu! Se pelastaa maaliviivalta! Se pelastaa maaliviivalta! Onko se juuri Karjalahti, joka sen torjuu? Myntti ampuu! Vielä jää pallopomppua sen Hakan boksiin. Nando Kotsar haastaa siinä Helmistä. Helminen kaatuu. Kotsar keskittää. Tsippaako sinne? Mutta se menee maalin katolle. Kovaa painaa KPV joka suunnassa. Tsibasu puskee sen taaksepäin Kotsarille. Uudestaan. Tsibasu tulee vauhdilla. Nyt tulee jälleen Tsibasu. Kääntää sieltä, mutta se tulee sitten sivuverkkoon. Kova tulee KPV. Kestääkö Haka loppuun asti? Sipi lähtee keskittämään. Siellä on myntti ja Sirpatsi pois. Posku tulee! Se menee maalin katolle. Antaa jälleen tilanteen, kyllä. Jälleen nostaa kovat pääpelät sinne ja Josimo antaa tätä rajaheittoa. 3 minuuttia on jo täynnä lisäaika. Ihan viimeisiä tilanteita mennään. Josimovin heitto tulee siihen Sipilälle. Siihen tulee heti Hakan pelaaja pressannut. Sipilän kanssa keskitys tulee pitkänä sinne. Tsevtsenko laasti nyt tuolla Hakan boksissa. Tsevtsenko kääntää keskelle. Sirblatse pääsee puskemaan. Vielä pomppii pallo. Sirblatse ampuu! Ei! Siinä jo keskuskenttä tuulettaa, että tuleeko se voittomaali. Mutta ei tule, vaan se menee vähän ohi takakulmasta.